Johtovuoroon numerolla 37 Parsson Edson ja Ari Vastaus Hakkinimen seudun koiraharrastajat. Valmistautuu 38 Järven 39 Lilla ja 40 Karaa. Esse ja Arja tällaista asunut senioriluokkaa tuossa, eikä aipuolesta enemmän. Kyllä siis ne kompensoi, jos ne ei ole kovin paljon ollut kentällä, niin mä en tiedä, jos ne tai jos se on heti niin. Ei ihan olla siitä. Me on varmaan ollut voittamassa HSK-heille tuolta joukkueen SM4 kultaa taanoin. Onko se ehkä Sasha? Näin se homma silloin vielä.